Hei. Kiitos. Hei. No niin, sinne vaan koppi. Anteeksi, saisinko mä sen äänestyslipukkeen? Niitä ei enää ole. Me ollaan siirrytty sähköiseen järjestelmään. Ja. Anteeksi, mistä mä tiedän mun oman ehdokkaani? Kai te nyt tiedätte oman ehdokkaanne. Joo, mutta täällä ei ole sitä ehdokaslistaa sitä. Käydä vaan kiltisti äänestämään. Tässä on muitakin ihmisiä jonossa, niin kuin näette. Anteeksi, mikä tän oli tämän naisehdokkaan numero? Biode. Ei, kun sen toisen. Ai se Essayah vai? Niin. Se on vaalisalaisuus. No, mutta eihän se nyt ole, täytyyhän mulle tietää. Äänestäkää nyt vaan. Ehdokas numero 13, Timo Soini. Äänenne on rekisteröity. Eikö sen pitää olla Essayah? Soini, se nyt on seuraava äänestäjä. Ei tätä voi vaihtaa. Ei mitenkään seuraava äänestäjä. Jaa, nää on tämmöiseksi muuttunut. 13, sehän se oli Soini. Ehdokas numero 13, Sauli Niinistö. Äänenne on rekisteröity. 13 piti olla Soini. Sauli Niinistö. Sauli Niinistö. No mikä se? Sauli Niinistö. No. Sauli Niinistö. Sauli Niinistö. Sauli Niinistö. Äänenne on rekisteröity. Seuraava äänestäjä. No kuha ei ole nainen. Ehdokas numero 313, Mekke Herre. Ei, piti olla Akuankka. Mekke se on. Ei, aina olen äänestänyt Akuankkaa ja sitten toisella kierroksella Kirkkovenettä. Mekke Herre. Mekke Herre. Kuusi askia vihreitä kevytsavukkeita, kova aski, äänenne on rekisteröity. Se piti olla Pekka Haavisto. Kuusi askia vihreitä kevytsavukkeita, äänenne on rekisteröity. Enhän mä edes polta. Kuusi askia vihreitä kevytsavukkeita, äänenne on rekisteröity. Seuraava äänestäjä. Vauhtia siellä. No pitäähän mun nyt saada äänestää omaa ehdokkaansa. Ottakaa nyt vaan ne rääkit ja menkää kotiin tuppruttelemaan siitä. Mä haluan poliisin paikalle. Väki, nyt lähdetään ulos siitä. Ulos siitä nyt. Väki. Pia Potka äänestetty. Pia Potka äänestetty. Pia Potka äänestetty. Pia Pot, pip, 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 pip.